Hups, onpas nämä liukkaat rappuset. Huomenta. Soitto tuli perille ja tässäpä olen. Hyvä kun tulit, kun on vähän näitä huolia meillä nyt. Mitä huolia? Kertoisitko tarkemmin? Mulla näyttää olevan kuumetta. Voi. Oletko juonut? Tuonko sinulle juotavaa? Kiitos. Kurkkua kuivaakin enkä muista milloin olen juonut. Tässäpä sinulle, olepa hyvin. Kiitos. Tuntuu siltä, että tätä mustikkakeittoa tekee jo mieli, kun tuntuu, ettei mitään saa alas.